Ja tuosta. Nyt siellä on jaossa. Mitä vittua? Siinä on munkin YouTube-video. Niin jo. Se on leikkipuisto. Niin jo. Tuo on varmaan naisten vainoa. Tuo on varmaan joku Juha Aholan video tuo. Keskimmäinen. Naisen vainoaminen. Mutta vitun hyvät tuli heti tohon kärkiin. Just. Mikko Paukunen on tunnettu myös nimellä Podio, suomalainen henkilö, joka on ollut mukana erilaisissa keskusteluissa. Joo, Juha Ahola. Täältä lähti joku video pyörimään nyt. Mä ajattelin, että se on Juha Ahola video. Joo. Niin. Mukana erilaisissa keskusteluissa tapahtumissa hän on nimenomaan ollut muun muassa sosiaalisessa mediassa ja YouTubessa videoissa. Hänestä on julkaistu sisältöä liittyen hänen menneisyyteensä mukaan lukien kiistanalaisia aiheista, kuten rikoksia ja henkilökohtaisia haasteita. Okei! Tossahan se on. Julkaistu sisältöä liittyen hänen menneisyyteensä mukaan lukien kiistanalaisia aiheita, kuten rikoksia ja henkilökohtaisia haasteita. Mitähän henkilökohtaisia haasteita Podilla on? No mielenterveyshaasteet. Huumeet. Nyt alkoi tulemaan. Rikosongelmia se. Sekä henkilökohtaisia vaikeuksia, kuten riippuvuuksia, konflikteja ja muiden kanssa. Sieltähän se tulee sitä faktaa. Esimerkiksi häntä on syytetty erilaisista rikoksista ja hänen toimintansa on kuvattu kiistanalaiseksi. Lisäksi hänen elämäänsä liittyy tarinoita huumeongelmista ja henkilökohtaisista kamppailuista, jotka ovat herättäneet paljon huomiota ja keskustelua. Näistä aiheista on julkaistu useita videoita, joissa käsitellään hänen elämänsä eri puolia ja niihin liittyviä tapahtumia. Hänen menneisyydestään rikosongelmia sekä henkilökohtaisia vaikeuksia, kuten riippuvuuksia. Katsotaanpas. Ei kertonut näitä rikoksia. Äärioikeastaan se onhan tässä. Häntä on syytetty muun muassa naisten vainoamisesta ja osallisen äärioikeistolaisiin liikkeisiin. Lisäksi hänen elämänsä on varjostanut huumeongelma. joka on tuonut mukanaan monia haasteita. Näistä löytyy tietoa tästä videosta. Mikä video? Kenen video se on laittanut siihen? Katsotaan. Ahola. No tää on varmaan me nähty tämä. Ahola johtaa tekoälyä. Joo. Mikähän tää jatko-osa? Sekin on Ahola. Se on Ahola. Kysypä tarkemmin sen huumeongelmista.
Mikko Paukkunen eli Podi huumeongelmat ovat olleet esillä useissa keskusteluissa ja videoissa. Hänen elämänsä on kuvattu sisältävän riippuvuuksia, jotka ovat vaikuttaneet hänen käytökseensä ja elämänhallintaansa. Esimerkiksi tässä videossa käsitellään hänen kamppailujaan huumeiden kanssa ja niiden vaikeuksia hänen elämässään. Tekoälykin muuten tässä niinku suosittelee Podille hoitoa. On tärkeää muistaa, että riippuvuus ovat monimutkaisia usein vaativat sekä tukea että hoitoa. Hoitoa. Pakkohoitoa. Mä olen niin väsynyt. Mä olen niin saatanan väsynyt. On tuo kyllä hankea tyyppi, voi vittu. Mutta siis tuo on oikeasti tuo teksti. Huumeongelmat ovat olleet esillä useissa keskusteluissa ja videoissa. Hänen elämäänsä on kuvattu sisältävän riippuvuuksia, jotka ovat vaikeuttaneet hänen jotka vaikuttaneet hänen käytökseensä ja elämänhallintaansa. Siis tuo on totta. Kyllä. Eihän Podilla ole minkäänlaista elämänhallintaa. Se on menettänyt saatana duuniinsa. Pitäisikö Mikko Paukkunen aka Podi hakeutua hoitoon? Ahola on ahkera, kyllä. Vuoksi. Ahola ylläpitää ylilautaa ja nyt se ylläpitää koupailettujakin. Tässä on Podille kyllä nyt asiapitoinen suositus. Nyt Podi, kuuntele tarkasti. Riippuvuudet ja henkilökohtaiset haasteet voivat olla erittäin vaikeita. Ja hoitoon hakeutuminen on usein tärkeä askel kohti parempaa elämää. Mikko Paukkusen tapauksessa, jos hänen ongelmansa vaikuttavat hänen hyvinvointinsa ja elämänlaatuunsa, hoito voisi olla hyödyllinen ratkaisu. Kyllä. Hoito tarjoaa mahdollisuuden saada tukea, työkaluja ja ammattilaisen apua tilanteen parantamiseksi. Joo. Tekoäly nyt suosittelee sulle hoitoa kuule näiden ongelmien selättämiseksi, että tuutko Suomeen vai hakeudutko siellä vuoristossa?